kansalaiset meetperjaretkin. Vuoden 2024 tuntsahavaintoja, mielenkiintoisia sellaisia. Kaksoslakitus on päässä. Tässä lukee tarinan kertoja. En tiedä minkä takia tämä on mun annettu, mutta hyväksytään. Mutta kuitenkin tämä hattu on sitten taas sellainen, sain entiseltä yliperämieheltä. Tässä on sitten tämä, että kuin syvässä minä uin. Eli laivan sivumerkinnät eri vesistöissä maapallolla. No niin, luontohavaintoja. Tämmöisiä vanhat tutut on niin. No niin, tässä on tämmönen kuin jälleen kerran näitä täällä näki, että lyyräviipelö, uupelo, niitä on kahta sorttia. Ja kastanjoissa se pesii ja vähän huimaukseen taipuvainen lintu, niin aina vaan alemmas ja alemmas pesii. Ja kohta ei ole munia ollenkaan, kun se pelkkää niin paljon. Ja sitten tämä, no siellä ollaan biisiä monta kertaa tuossa mennessä, että niin mä oksalla ylimmällä räks, mä oksalla keskimmällä räks. Mä oon niin kaunis, joo, sitä semmonen lintu. Norjan noitalintu, vanhoja tuttuja, pensas ruskirähkä hoon kanssa, elää puskissa. Pesää en ole ikinä nähnyt, koska se on puskissa, niin puskissa. Eestin esikartano sieppo, totta vanha juttu. Ja sitten sveduharakka, sitäkin. Kastanjakurki. No, täällä on kastanjalintu, joo. Muitakin. Töpökääpiö, typäkkö, entinen typäkkö, nykyinen hupakko, lisko. Se oli se, mikä murahtelee, kun sillä sanoi, että moi! Irvistelee sitten heti. No uusia sitten on tämmönen kuin Jenkki Jesuita Peippo. No sieltä ne on tullut Trumplandiasta sitten, tai nyt seuraava toivottavasti. No katsotaan mikä landia se sitten on taas. Jurottaja, vanha suomalais-ukrilainen lintu, murahtelee ja jurottaa. Se on se ilmekin on jurottajan näköinen. Sitten poikkitaiteilija kana, sekin on suomalais-ukrilainen, juu. Ja sitten hymälöhaakka, hömelöhän on muumeissa. Eli sellainen karahkakotka ja sen jalka on tämä. Se oli yksi kuollut tuolla, mä nappasin sen. Niin mä oon nähnyt, kun se lentelee tuolla, silloin jonkunlainen karahkainen jaloissa. No tässä nyt oikeastaan tärkeimmät, että kyllä sitten ensi vuonna taas lisää tulee ja sitten katsotaan mitä lintuja, mutta kuitenkin niin mielenkiintoisia lintuja. Olen puhunut. Hei!